Hei te kaikki vegaaniruuan perään kyselijät. Paljon tulee pyyntöjä siitä, että hei Linnea, teepäs jotain hyvää proteiinirikasta vegaaniruokaa. Ei hätää. Tänään lähtee aivan kingi karri. Mulla on täällä kasarin pohjalla sipulia, valkosipulia sekä punaista paprikaa. Neljäs raaka-aine meidän karriin tulee olemaan dini-parsakaali, eli niin kutsuttu varsiparsakaali. Mä otin tätä yhden paketillisen tänne ja mä leikkaan tämän aika raffisti suht isoiksi paloiksi. Mä jätän nämä nuput kokonaisiksi. Tää näyttää myös kivalta tuolla. Kasvikset on nyt freesattu. Seuraavaksi mä laitan meidän chickened out chunksit mukaan kasariin. Näissä on vähän tämmönen kanankaltainen rakenne, ehkäpä. Kuumalle pannulle vaan kasvisten sekaa paistetaan näihin muutama minuutti väriä. Sen jälkeen kookosmaitoa ja punaista karritahnaa ja limetin mehua. Tuore korianteri vielä päälle, totta kai. Jasmiiniriisi kylkeen ja moms, niin kuin joku sanoisi, syömään. Moikka!